Ollaanko teidän työssä tunnetartuntojen ja vaativien vuorovaikutustilanteiden äärellä? Työelämässä tarvitaan kohtaamisen paikkoja, joissa puhumalla ja yhteistä ymmärrystä rakentamalla ennaltaehkäistään ja puretaan tunnekuormitusta ja tuetaan ihmisten välistä toimivaa vuorovaikutusta. Tunnetyö kohtaamisen paikkatyöskentely sopiikin asiakasrajapinnassa olevien tai sitten tiimin sisäisen tunnekuormituksen ja vuorovaikutuksen työstämiseen. Tapaamisten keskiössä siellä on ohjattu, mutta vapaasti soljuva keskustelu ja kokemukselliset ja jäsentävät harjoitukset. Työskentely ennaltaehkäisee tunnekuormitusta ja työuupumusta, kehittää työyhteisön tunnesäätelytaitoja sekä tarjoaa keinoja tunnetartuntoihin. Se myös kehittää työssä vaadittavia vuorovaikutustaitoja sekä vahvistaa työntekijöiden ammatillista identiteettiä ja työnhallinnan kokemuksia. Ryhmät on aina olleet mulle tärkeä osa elämää ja mä nautin kovasti työssäni siitä, kun mä saan työskennellä erilaisten tiimien ja ryhmien kanssa vahvistaen hyvää ja toimivaa ja toisaalta myöskin tutkien ja ratkaisten sitä hankalaa. Mä oon Maria Mäkelä, työterveyspsykologi, ryhmäanalyyttinen psykoterapeutti, mindfulness-ohjaaja, psykologian opettaja. Työn tunnekuormitusta voidaan säädellä ja sitä vuorovaikutusta pystytään kehittämään. Siitä hyötyvät sekä asiakkaat, tiimit kuin yksittäiset työntekijätkin. Ota rohkeasti yhteyttä, niin jutellaan lisää.